Niin. No niin, päivää. Ei. Ai. Nyt tulee tupelaminat. Tupelaminat. Hirveä rapina. Pitikö sä tehdä köysi silloin tonne ylös? Oi, hei, mikä pittua? Pohjata. Contact, lock and load. Mihin sä olet köysillä? Mä vaan pääsee tonne ylös. Oh-oh. Ei vittu. Apua! Ota heti. Vittu vähän. Vittu vähän. Ei vittu saatana. Kinkki. Hommatta. Keskeen. Se riippuu missä se on. Niin on. Sä oot se ylhäällä. Sitten mennä alas kummiskin. Niin. Sä oot se ylös. Musta. Oot siellä alhaalla vai? Jep. Ei vittu, mä istulin sieltä. Mihin sä nyt halusin köyvät? Jep, nyt tästä pääsee ylös. Oota! Game over. Joo. Täällä on toinen kivi. Hei. Eikö sä sen köysiradan niin? Sä voit ottaa tuon. Sai, mä laitan sen köysiradan nyt. Mä sain sen tohon. Ei se paikalla niin väli, pääsee vaan ylös täältä. Sain sen tohon 17 metriä korkeakoja. Sitten pitää kaivaa. Ihan väärä. Ai, se on tuolla keskellä se. Mihin ne pitää vie. Tohon vaikka. Ei sen saa. Ja si. Ei sen saa. Tohon saa. Tohon saa. Se pitää vaan kaivaa. Sitten pitää vähän kaipaa. Kyllä sit pääsee. Hei tänne. Here we go. Here I come. Onks sä noin kaivettu, noin nitrat? Mä kaivan kiven. Laita. Yhden kiven laita. Kaivu.
inventory is full. It's just... Combat positions. The swarm is here. That's it. Back's full. I think we're actually doing all right. Go wrong, suckers! I'm gonna kill you all! Satana. Like that, or could use our hand. Got it right between the eyes. That was close. Thank you, pal. Niin kyllä sä saat oppaan YouTubeen pidät. Oikea. Nää uppaa juurta päin, pidät. Joo, on mennä. On me uppaan. I can't carry anymore. Nyt kaksi pelivideot joo. Eli ihan mulla on kahta pelivideot tällä päivänä. Suomen yhden ja... Lauvata yks! I'm totally loaded. Wait, we need to have that. Kuulija vielä. Ampu 822 vielä. Hei tänne. Parson takana. Hii, vielä. Jos mä jään tähän taas, niin heittää niitä rajoja sitten tänne. Joo. Koska en tiedä missä ne on ne. Mä loppu kuulat saa. Mä tilaan sitten. Tilasin jo. Aha! I'm taking some of the ammo.
The swarm is upon you. Ja opeasti ja hyvä kyllä tähän nauhoitukseen. Joo. Ei tule 500 euroa kivaa vittu. Thanks. I owe you one brother. Getting more ammo. Yeah. Give me some sugar. Loppuisin heikki. Leikkiin se ihan paasin heikki. Ei nyt mua ammu, saatana. Ei, sori. Anteeksi. Minähän sä oot. Kolme jalkapää vielä.
Vähän isompi jotkut. Niin. Mä kaivoin pienen onkalon, sinne tuli kolme räjähtävää. Onks se vastaan? Niin. Saanko sä tulla yhden jalkomäärä? Tää? Saat jalkomäärä. Mä en kuulu vieläkään. Saat siellä kiven. En mä ihan kerinnyt saamaan. Pitäis nostaa ylös. Sipsiä. Must remember to get my clothes washed. So what if I like really big guns? Don't kick the barrels into the launch bay. Barrels and launch thrusters do not mix. Mission selected. Powering up the drop pod. Get on board, team. Could you please hurry up? We're leaving! Get ready to run! Drop sequence initiating. Yes, that's the hat. This is a simple mining mission. Give him pask. More kite into the mule, and we'll send a drop pod to get you out. Good luck. Let there You're be light. You're a good mule, Molly. Up.
I'm scared to shit. Dig here. The jump. Just a bomb. I hit the jumbo. Ai vittu, mä en ymmärrä. Kai vaan vaan. Se pääsee on mun mielestä. Eteenpäin sanoo mummo mun mielestä vittu. Mä tullaan ihan pito, kun pääsit sinne, missä se on. Where is that damn mule? Let there be light. Yeah.
fight is up. The way ahead is blocked. Tehdä minä. Oho. Täältä pääsi. Miten päin? Kiva. Vai vittu. Mutta se meni. Mut loppu kurit. Joo, mä kuolin. Voi. Game over. Getting supplies. Ja ota siitä nyt vähän. I
found some more kite. I need a damn minecart on legs. Where is it? That's it. Back's full. Sweet. Depositing minerals. I think we actually have a chance to make it out alive. Look for that. This place is almost nice compared to last time. There's nine of them. Kyllä. No, I hear a pretty video right there. It's not okay. Melanie, it's about. Come here! Oh, I have beetles. I should have died there. Joo. Sitä silti tutkin vielä. Nyt tekee tähän sattuna. Pistu robotti. Objective completed. Escape pod can be called via the mule. Found some lightning! Ai nyt tää. Oh, kyllä ihan kannattavaa peli. Ostos tää peli. On ja kun tää on puoliksi valmis vasta. Tähän tulee niin. Kaikki lisää vielä. Mä. Mä. On ihan hyvä räiskintä ja yhtimispeli. Joo. Oh. Ja mä hermaksin vielä kertaa. No, mä hyvä kulla. I'll beat your record. It's a spit bomber. Just watch me. Time to earn your paycheck, team. Got a doozy of a swarm on the way. Uh-oh. Swarm! Repeat, swarm! Hey! Better, I think, right?
Venäjä. Toista painanut sitä. Täällä on vielä paljon loukkoja. Tää meni vitkuis taas. Pärjää. Tää sitä ei. Nää on varmasti sitten täysin. Drop pod departing in T-minus 5 minutes. Sehän meni hyvin. Ois painannu sitä nappia ja kusin koko homma. Mä nyt hyppääsen vaan sinne ehkä pääsiä. Suck on this, you freak of nature!
should have hit him that time. Drop pod departing in 30 seconds. I'm gonna be the this was bad guy. 3, 2, 1, heading for orbit. Sometimes it's off. Good work. We're bringing you back in. Back in, I can back in. Sinne jäi ihan vitusti vielä kiveä. Jep. Just tän painasta nappia siinä.